No niin, ja muistakaa tilata. No niin. Enää kuka nyt toi? En varmaan ota. Mä menen nyt tän Box PPVtä. Eli siis muistakaa tilata. Ja. Jos olette kirjautunut tähän YouTubeen, niin sitten tilatkaa. Teen tämmösen pikkupätkän Fortista. En oo ihan kauhean hyvä Fortissa, mutta mä oon ihan semmonen ok. Mut tästä videosta tulee varmaan noin 5 minaa, 3, 2 minaa. Joten älkää ihmetelkö, jos tää nyt tulee vähän lyhyenä. Mutta joo. Jos teillä näkyy tää kuvahomma, niin ja mä teen kohta mun isosiskon kanssa Robloxissa videon. Joten jos joku tykkää Robloxista, niin tällä lähettäkää mun mukava haaste. Voi tehdä ton alas. Tää tyyppi tulee kuolee. Joo, tää tyyppi kuolee. Kattua. Ei kuollut. Miksi tää oli vaan tanssi siis? Mitä? Mitä? Miksi tää tanssi? Mitä? Miksi tää oikeesti tanssi vaan? Oikeesti vaan tanssi. En mä tiedä miksi tää tanssi. Switch Product. What the hell? Oikeesti. Se kun mä ammuin tuossa yhdessä kohtaa jo. Tää on ihan surkea tää. Tästä tulee ehkä joku 5 minaa kestävä video. Ehkä 10 minaa. Pistää tyypille joku Ice-poppi värinen drive toi Ice-poppi. Toi haukka. Siis kuinka huono tää on? Mikä tää naivi on? Miksi sitä kun rakentaa sitä kattoo? Miksi tää osaa pelaa? Siis toi äskeinen Neymar ei saanut pelaa. Mitä tää ottaa pistää tää hakkun päälle? Miksi tää voi ampua? Siis toi äsken on ihan surkea. Tää on varmaan paras täällä. Mä voin tehdä myös Tumlekaisista videoita. Joskus, mut joo. Okei, toi on ihan hyvä. Muistakaa nyt. Tilaa ja joo. Siis, en mä kerran edes kuvaan kuin 2 peliä. No, ihan sama. Se on nyt viimeinen kierros, mitä mä pelaan. Äänin. Toivoo, mä teen videoa.
Toivo. Tee video. Jäi. Siis mitä tämä osuu päähän oikeesti? Tämä video olisi tässä, joten moikka!